No niin, kisapaikka on saavuttu ja tässä vähän tutustutaan laitteisiin, mitä meillä on tehty, meidän päämenoksi keksitty. Kuuma päivä tulos ja ei tarvitse ainakaan vesisateessa kilpailla. No niin, tuoda vaan! Rauhassa vaan! Teppää vaan! Tuoda vaan! Pikku hiljaa! Pesy! Pesy! Tuoda vaan! Hyvin menee, mennä vaan! Pesy! Vielä vaan uutta sitten! Rauhassa vaan! Ylös sitten! Näinä päällä sinne! Yksi! Kaksi! Ylös! Kolme! Ylös! Neljä! Vielä reppi yhden! No niin! No niin! Pitää! Pitää vaan! Hyvä Markus! Jaksa Markus! Pitää! Sitä!
Muistakaa kisan jälkeen aina se palautuminen käyntiin ja syömään. Nyt tällä kun kisat on Hämeenlinnassa ollut, niin Järvisen Jukalle ja Pynnösen Jesselle terveisiä. Olette saanut vakuutettua Millers PPQ. Käydään katsoa, millaista safkaa me saadaan siellä. Mä luulen, että aika kyllä siinä me kaikki tästä lähdetään. Tervetuloa. Kiitos. Onpas hieno paikka.